Mitä sä jätkät semmonen aihe, kun tota... <köh> kaikki on pelattu pitkään ja, ja, ja... näin, niin tota... vaikeita vastustajia tai ärsyttäviä vastustajia ura, uran varrelta? Vaikeita ärsyttäviä. No siellä muutama tulee. Alkuaikaa just te... Tepsin kiviharju. Sitten mikäs tää oli tää plussi, Ruotsalai, ruotsalainen se Kiekko Espoo. Niin Kiekko -espoa, espoa, joo joo. Nils Ekman. Ekman. Jaa, jaa, niin. jaa, joo. Se oli myös sellainen tota, ei nyt ihan rotta, mutta Kiviharju oli sellainen rottapelaaja, suu kävi ja meni, mutta sitten ei kyllä huutoihin vastannut ja Tällainen, ja Ekmanin kanssa niinku sellainen niinku, aika, lailla vihatui varmaan joka jengi vastassa, kun Se... oliko törkeitä taklauksia, antoi keppiä, sun muita ja soitti turpaansa ja... Joo, mä, mä, muistan myös ton Nils Ekmanin IFK-vuosilta ja oli aina kovat väännöt silloin. Mat, vanhas Matin kyllä hallissa ja näin. niitä. Tota, mä en oikeastaan edes tiedä mistä se tuli, mutta sitä koki jengistä jahtas aina. Et en mä tiedä oliko se sit sen takia, että se oli ruotsalainen vaata. Se, se oli varmaan se no, Kyllä se aina, aina, teki paljon maaleikin meitä vastaan no, kuitenkin. Jo, sekin vähän, vähän vähä näin. Mutta. Mä itse niin... Kyllä mä oon aina niinku tykännyt semmoisista pelaajista, ketkä pelaa kovaa ja tiiätsä, et ky, kyllä mä, niinku, mä, en, mä en koe sille ärsyttävänä niitä. mun mielestä enemmän just semmoset, ketkä niinku huutelee ja mun mielestä se on niinku nykyjääkiä, koska vielä, vielä pelaan tässä näin ja näin, niin tota, huomaa vaan, että mielettömän paljon jengi uskaltaa huudella ja kaikkea, koska <köh> säännöt on muuttunut ja kaikki sellaiseksi, että tota, ei, ei siellä, siellä, siellä joudut tavallaan vastaa tekemisistä enää, ja niin paljon ainakaan, että kyllä ennen vanhaa, jos, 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 sä vedit, jos sä vedit jotain toisen joukkueen tähtipelaajaa tai huidoit, teet jotain, niin sä tiesit, että sä joudut siitä vastuuseen. Ja totta kai sä teit sen silti, mutta sitten se tuli, mutta nykyään hän ei tuu enää sitä niinko... Siellä saa tehdä niinku mitä vaan periaatteessa, eikä ei tule tavallaan seurauksia, vaan se kyään niin kuin pitäisi olla, kun se on kuitenkin hokio hokia ja siellä kuuluu kovat taklaukset, tappelut kuuluu, puhdistaa sitä taitopelaajille, sitten keskenä haetaan sitä ja ehkä jengille sitä yliotetta, niin tota, kyllä siinä niin kun miettii sitä, että kyllä siellä niin antaisi mennä vaan. Just näin. Kun paikka tulee, niin sitten vaan maksat sen ja just niin kuin on näitä kavereita sitten, että odotellaan linjatuomareita väliin ja sitten huudellaan siellä ja sitten kun on paikka, niin, no niin nyt on sauva, lähetäänkö? Älä nyt niin viitti. No, muot tulee niskalla, niskalla mieleen, tulee Lukosta se, sen kanssa, kun sitä aina koutit sanoit pakkeihin, aja, aja. Ja sit pelattiin Sveitsissä niitä vastaan, se taisi olla Tsuukissa, mä olin Friburissa. Ja sit tuli, vetikö se poikkarilla mua, ja sit mä olin seuraava aloitukseen meni, että oli viereet. Nyt sit otetaan myllyt. Et nyt lähtee, että nyt peli on selvä jo, että nyt annetaan mennä, että vedetään tähän kalavelat maksetaan nyt, että nyt et lähde karkkuun. Sieltä se luikki vaan nopeasti vaihtoa sitten seuraavalle. Mutta tällaista, niin just, että os, o, niinku mäkin arvostan niitä jätkiä, ketkä niinku pelaa kovaa, niin se kuuluu lajiin. Mutta sellaisia niin rottamaisia, että sä tökit siellä ja hu, hu, huutelet tuomaritten takana. Että välillä sitten, kun sä niin aihe aihetta annat, niin sitten välillä pitää huuto, vastata huutoon ja hoitaa se homma pois alta. Sitten taas jatketaan. Loli, ehkä... 90-luvulla semmoinen, mitä mä itse asiassa odotin, kun me palattiin Pori Sia vastaan. Jari Levan. Siis mä olin Junnu silloin, nuori. Okei, vaan mä olin aika vittu, mä ajelin kaikkea liikkuvaa ja mä en kiinnostanut yhtään, mitä ne teki mulle takaisin, mutta se otti mut hampaisiin. Se oli se alku alkuverryttelystä, kuuluvaan sieltä. Poroo. Poro. Se tuli ihan nonstopina, niin, koko, niin kauan kuin peli kesti. Se oli ihan sama, mitä mä tein. Poro, poro, täältä tullaan. Niin mä olin vattanut, tuu vaan. Ja Mä nautin siitä tilanteesta. Musta se oli hieno palata niitä vastaan, kun mä odotin, että nyt rupeaa tapahtumaan. Ja tuli taklauksia, me tönittiin, me lyötiin toisiaan ja sitten kerran mä lähetin oli joku maa, maajoukkueen juttu ja se oli joku SCN pelaaja ja mulla oli semmoinen T-paita, sai mun tätiltä, missä luki, että siinä oli poronkuva ja hardest working animal in the planet. On. Mä, mä sainasin sen ja niin lähetin postissa ja se oli ihan tyytyväinen ja se sanoi, että hän sai sen. Ja me oltiin, me oltiin niinku, sitten vanhempana, niin meistä tuli hyvin ystäviä, mutta näitä juttuja, ne puuttuu tämän päivän jääkiekosta. Niin, no ehkä joo, semmoista kunnon kaksin Joo. Sitten mulla on yksi muiste sun kanssa. Yhdeksän. Olisiko ollut mun eka kausi? Ehkä jopa eka peli, toka peli. Turussa hifkiä vastaan. Mä olin päättänyt, että kun mä pääsen näihin rinkeihin. Mä ajan kaikki yli, että mä saan vähän kunnioitusta. Sitten tuli saatulit linjoille ja mä ajoin niin kuin pystyyn. Välin siihen siniselle. No, no, no. No joo, joo, se oli. Sä keräilit kamoja. Mulle tuli no, vitu no. hyvä fiilis. Käänsin ja Mä olin, että ja ne lähti. Kohta vittu. Kävi niin kipeätä takapohkeisiin. Äijä tuli ja veti kaksin sen Montrealin poikki mun takareiseen. sieltä tuli sen legendaariset sanat. vitun poro. <laughs> <laughs> ei mitään muuta. Ja luistelit suoraan boksiin. <laughs> Paras muista ikinä. Joo, ei Jere kulmiin koskaan mennyt ekana. Että... No, no, no. Aika kovaa väitettä. Kovaa pelasit kyllä, mutta sillä kulmiin ekana, niin se oli vähän ne. toinen pari kyllä meni sitten. Niin, mutta kulmissa. No kyllä. Noista niin ärsyttämistä vielä, niin siellä on niin, no, joka jengissä aina on vähän, mutta sekin on niin kuin, nykypäivänä ei ole hirveästi niin kuin, tunnu, että onko sitä samaa sapluuna siinäkin. Mutta... Ei löydy sellaisia pelaajia, ketkä suostuisi siihen rooliin tai rupeaisi tekemään semmoista niin työtä, mikä viihdyttää Niin, ja yleensä. sekin, jos tavallaan sitä persoonaa juuri tuodaan et, ja sitten miten jengi puhuisi siellä yleensä, nyt, mitä se tänään tekisi ja tällaista. Tässä on pakko tuoda taas kaikkea rakastamaa ja vihaamme Jarkko Ruutua, että se, se lopetti uransa tuossa vähän aikaa sitten ja kyllä siinä poistui niin iso osa tuota kulttuuria ja, ja kaikkea. Se on ihan totta. No siinä ainoa vaan, mikä jäi itse niin mietityttää vähän millä tyyliä Rudi lopetti. Niin. Vähän just näitä sukeltelujuttuja ja tällaisia. se oli, niin kun, oli, vähän huono maku jäi muuta, kun jatka olisi kuitenkin pystys vasta huutoihin sun muihin, että pystyisi varmaan niin kuin olisi pärjännyt kenen kanssa vaan. Niin. Todellakin joo. Et se vähän jäi harmittaa ainakin itse, niin Rudin puolesta, puolest siinä, että just muutama niin sukellus ja filmaaminen siihen. Mutta muutenhan Rudin niinku tekeminen, niin mikä just on persona, niin sellaisia niinku kaivataan tällä. Kyllä. Niin kanssa otettiin yhteen itse asiassa kanssa, joo, silloin 22 synttärin syntteripäivänä Hämeenlinnassa, hpk ja Rudin ifk samaan aikaa siellä. Ja muista tammikuun 11. päivä pelikellossa, tota... oliko minuutti 24. Rudi oli, ta... oli ykköskenkä, mä olin kakkoskentässä ja oli muutama taklaus, Rudi taklasi niko Jani ja ja ei tullut boksia ja sitten olisiko ollut Hannes Kapanen. tekee jotain. Ja... Sitten mä verin kaikkea mikä liikkuu siellä ja kulmaa. ja rajalla, rajalla tota, hakeen kiekkoa sinne kanssa. Ja sitten Rudi tulee takaa huomaa sivusilmällä. Tuli reilusti taklaa, ettei tullut törkeästi. Ja siitä sit saman tien töni takas ja sitten lähti myllykäyntiin. Ja... Sitten otettiin pieni, pieni vääntö siihen ja Rudi keskittyi mun paitaan ja mä keskityin lyömiseen. Joo, mä olin paikan päällä, mä muistan tätä. Ja siitä tulee vielä hyvä muisto kans lisää, niin silloin oli... Raimo summa niin, kommentti. Niin jääkiekko selostajana, <coughs> ottelu, ottelu selostajana, Raimo Summanen, joka totesi ihan innoissaan ja siis ihan niinku kiimassa, että tota, mä rakastan näitä poikia. Ja, se, on niinku, tota, se, oli sitä aikaa. Sitten ei mennyt itse asiassa siitä pitkä aika, kun tein IFKK diilin siitä sitten joo. No. Kolmen vuoden pahvin siitä silloin joo. Kiitos tästä. Näks. Yes.